ollaan nyt maisteltu Thailand Lime Ginger Wheat Ale. RPS Brewingin tuote. Me annettiin sille 3. Bangkok 9. 4.7% laageri. Annettiin sille 2.5. Sen jälkeen meillä oli Leopardi Leo, joka on laageri suoraan Thaimaasta. Annettiin sille Lapin kultamaisuutensa vuoksi 2. Tiger heitti meidät takaisin 3. Ja Chang, josta mä olen yhä sitä mieltä, että tää on 3.5 tai jopa 4. Ja seuraavaksi lähdetään katselemaan jälkiruokaulutta. Nyt otetaan jälkkäriolut. Singha. Tää on varsin niin kuin helposti taikkuihin yhdistettävä. Ainakin itse olen tästä niin kuin hyvin paljon kuullut tästä Singhasta. Tää pitäisi olla jonkinnäköinen makea. Mä muistan, jos mä ikinä maistanut tätä. Makeahko. Laakeri. Olisi tässä on povereita. 5. Noniin. Jos tässä on vähän makeutta, niin tää sopii oikein hyvin safkan jälkkäriksi. Toista vetää jälkkäriksi jätskiä, me vedetään kaljaa. Koska kännikanava hei, totta kai. Tässä on makea tuoksukin. Siis makea. Ei niinku makea. No, tiedättehän. Joo. Se on vähän semmonen hunajainen maku. Hunaja on muuten kans yksi sellainen aine, mitä voi käyttää. Käyttää vähän niinku, jos on tulinen safka, niin sitä voi käyttää vähän taittamaan sitä tulisuutta. Sen lisäksi esimerkiksi just limetti on oikein hyvä. Kokosmaito. Tämmösiä saadaan taitettua sitä liikaa tulisuutta. Näissä esimerkiksi niin kuin intialaisessa safkassa ja nepalilaisessa safkassa niin käytetään sitten semmoista jogurttikastiketta. Raita. Se voi tehdä vaikka turkkilaisia jogurttia. Ja siihen tulee kurkkua. Sitten siihen voi laittaa esimerkiksi tomaattia. Siis sitä tomaatin lihaa, otan ne siemenet pois sieltä. Sitten ne käyttää jeeraa. Se voi laittaa vähän mustapippuri, valkopippuri, vähän suolaa. Voi siellä laittaa vaikka limetin kuorta vähän raastaa sinne. Ehkä vähän mehuukin voi laittaa. Siinä variaatioita on monia. Mutta millä siihen saa semmosen kivan niin kun loppusäväyksen, niin se on muuten valmis, niin tätä kirkastettua voita, eli keetä, ja sitten sinne pikkasen näitä jeeran siemeniä. Ihan nopeasti pyöräyttää sen niin kun pannulle, niin pikkasen avautuu ne maut niistä siemenistä, ja sitten heittää sen siihen kastikkeeseen, siihen tulee semmoinen täyteläinen kivun maku. Sitä käytetään taittamaan tulisuutta. Mut palataan tähän Singhaan.
Original Thai Beer. Beer. Bangkok, Thailand. Thailand! Joo. Taimalaiset ei osaa sanoa R. Party on party. No ei se on mikään paha asia. Näin se menee. Kännileissaaja! Tämä on ihan kohtalainen tää Singha. Sanoisin, ettei mikään niinkun ehkä janojuoma kuitenkaan. Enemmän just tämmönen jälkkärijuoma. Se on oma kiva hunajainen maku. Tää on tämmönen pehmonen suutuntuma. Annetaan tälle 3. Safkahan onnistuu aika hyvin. No totta kai, kun kännireissaa kokkaa. Niin se menee. Ei, mutta oikeesti oli kyllä hyvä. Kivasti tuli maut sieltä esiin ja semmonen, en mä tiedä, täyteläinen kiva. Hyvä, helppo setti. Oikein ollaan tyytyväisiä kyllä. Tällaiseen Thai-viikendiin. Tai viikkoon. Todellisuudessa päivä. Näin menee. Se mikä on jossain toisessa ulottuvuudessa yksi hetki, niin se voi olla jossain toisessa ulottuvuudessa kokonainen viikko. On illuusiota. NASAkin tutkii sitä tällä hetkellä. Mä vasta sormi suussa ihmettelee, että mitäs vittua. Känniläiset tietää kaiken etuket. Annetaan tälle 3/5. Kiitos Thai-viikosta. Oli erittäin loistavaa. Ja tehdään jatkossakin tämmöisiä. Jos tulee ideoita, niin laittakaa näitä videoita alle vähän kommentteja. Mitä te haluatte? Brassiviikkoja. Italialaisia viikkoja. Mä oon itse asiassa tekemässä pizzauunia. Mä en kyllä tänä vuonna saa sitä valmiiksi. Menee ensi vuoden puolella. Jos tää ensi kesänä vaikka on pizzaviikon. Eiks niin? Tää joka päivä eri pizza. Joo. Joo, nää viiniä pullo. Italialaiset viinit läpi. No. Ideoidaan. Kiitos.